Eihän toikaan toimi, että tuota kompostoidu täällä. Mitä luulet? Ei tämmöinen oikeasti kompostoidu. Sinne meni. Ei armoa tunne. Mä en tiedä. Mä valan sen sinne, sitten sä saat sitä. Mikä siellä on? Kakku. Siellä lisää tulee vielä. Vielä tulee. Push. Mikä pois? Push, tuo. Tämä pois. Ja laitan pois. Mikä tässä on? Oliko siitä tikoista, kun itselläkin tässä on niitä kaksia laatikoita? Oi. Äiti vähän pelottaa. Laita siihen matolle. Ei oo enää kuusen alla laaja. Odotetaan. Mummi nukku onnensa ohi. Ei huomannut mun. Joo. Tänne. Oi, se iskä. Mitä sulla aika on siinä? Aloitetaan tästä nyt sille, että missä Laari on? No kyllä. Oi, tuota tää leikki oli ihan kyllä talvia. Ei hirveen hyvin. Kyllä vähän siinäkin leikittiin heille, mutta ei ihan kauheasti. Oi, mennään pulkalla, se on kivempaa. Toi, aivan laske isi äitin kanssa. Hienosti laskitte Tiituksen kanssa. Otit sä video? Mitä kyllä? Joo. Oho!
Uuden vuoden viettoa. Mihin se meni vaippa? Häh? Se oli tässä äsken. Se on varmaan... Viettoa. Hyvää viettoa. Rummikuppi on kyllä. Rummikuppi on kyllä kauhean. Ja siihen voi olla 4 vaan pelaa. Pistit sä nyt äitin päälle? Joo, siinä ei. No ei se ole, että mä en olikaan ehkä... Se on hyvä video tulee. Pistit sä nyt äitin päälle? Meidän hiukset on... Rummikuppi on kyllä hyvä peli, mutta se on tota... Jos vain 4 voi, niin ei. Niin, se on vähän joo. No, alfabetissa voi pelata... Hei, joukkueet, meillä on 8. Alfabetissa voi olla joukkueet kanssa. Miten se on viimeinen turna? Onko siinä 4? Hyvää uutta vuotta 2009. Sivuttaen kun kallistuu, niin se tota... vaikuttaa enemmän siihen. Niin, että tämä on historiallinen hetki, jolloin juomme vihdoin tämän. Ja syömme sen palloja. Onko tuttu maku? Tämä lasi sisältää paljon onnea.